Hei kaikkia, mut sosikapelissa taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin 3 viikon jälkeen. Woohoo! Tosiaan me laitan Kreative Veikko Kloon kanssa. Moi. Sä et sinne sisälle. Päivä. Iho. Ei mennyt ihan niinku suunniteltiin, mutta no ei sillä ole mitään väliä. Elämä ei mene ihan niin. Se oli tuo puukopissa nyt. Tosiaan joo, me pelataan, oi saakeli, pelataan Kreativea ja yksi kiva mappi täältä. Ja se on tämä. Tässä on kolme mappia tämän mapin sisällä, joka on aika oudosti sanottu, mutta oikeasti. Eli tosiaan täällä on Zone Wars, jota me ei pelata tässä videossa. Zone Wars ei ole niin hyvä kuin nämä kaksi muuta. Täällä on One Shot, eli One Shot. Niin, ehkä se kertoo teille kaikkea Gun Game. Me pelataan One Shotia ja Gun Gamea. Mutta kumpa pelataan eka? One Shotia, kun me pelattiin äsken Gun Gamea. Ah, joo, voi näitä. Me ollaan pelattu tätä paljon. Miks mä mietin tulee sinne? Noin. Boom, sitten pitää ottaa 20 sekuntia. Turhaa aikaa videosta, turhaa aikaa. Tanssitaan sitten. Nuo kopiran tansseja pitää löytää. Tää ei oo kopiran tanssi. Joo. Yeah. Olisiko jotain muuta täällä? Mikä tuo lasku on? En mä, ei se nyt vastaus on 4, vaikka ei se näytä vastausta mulle. No. Nyt päästään, mä leikkaan muodosta jotain. Kerrankin mä leikkaan videosta jotain pois, jotain turhaa roskaa, turhaa sontaa. Noni, onhan mun FPS on 12. Nyt se on 30, noin hyvä. Eli tosiaan tää on one shotia, me kuollaan ykkösestä. Eli pitää ampua toisiaan. Tää on aika siisti mappi myös tää, tää on todella hieno mappi. Täällä on tämmösiä hyppyyttöjä sun muita. Täällä myös saa erilaisia uusia aseita. Ja mä löysin jo nyt uuden aseen. Ja se on rifle. Eli hunting rifle. Aa, niin joo, tota on se. No, kyllä tää Lever Action on niinku parempi hunari tässä pelin muodossa. Ei tää! Vitsi. Mä en kerrynyt missä voisi olla paikoilla ja tähdätä, kun sä aloit ampua. Piti hyppiä tai tiputanssia tai... Oisit pysynyt siellä. Pysyitkö siellä? Minä lähdin vitsi sä! No trickeri, tosiaan tämmösen portaali... Aha, sä oot siellä, missä? En mä osu sun kerran! Oi jes! Huhhuhhuh. Semmoitteet riftimerkit kertoo, että missä saa uusia aseita, kuten mikä saa äsken, niin se oli hunari. Niitä saa semmoista nalleista, jolla on pommi mukana. Esim. Tuolla on uusi ase nyt, tuolla. Mutta Veikko menee sinne. Ei me! Oi vitsi, saa uuden ase, se saa uuden ase. Ei! Ei täällä on rappa, eikö ne pääse tonne ylös mitenkään? Mä pääsen. Mä oon siellä. Noniin. Rifle. Ei, se on toinen hunari. Haluuks mä sitä? Sinänsä kun tässä ei voi dropata aseita, niin mä haluaisin tätä, mutta mä otin sen nyt. Mä olin kerrakseen... Oi, perun! Huhuu! Mä tein irtsari. Kukkuu päivää päivää. Vitsi! Mä en osu yhtään näissä. Kerrankin! Yleensä se on mulla paljon huonompi. Missä sä vedät? Puu tuli tie, on se vetänyt vuoden shotin tosta. Come on, tuu tänne nyt. Ei tosu, ei tosu! Vitsi, mä tää nyt on 4-1. Come on, on nöyrytystä mulle. Kohta se on niinku 21. Ei 20 ja 1, niin ei siis yhteen. Tässähän siis pitäis olla 20 tappoa. Mä leikkaan tässä semmosia tylsiä kohtia. Mä jätän kirmaisimmat kohdat tähän, että mä pystytään pelaamaan molempia. Niin, että mä pystytään jättämään molempia pelimuotoja hyvin tähän. Perhana! Amatööri pysty. Haluatko kokeilla mun puolesta? Mua on sä voisit kokeilla. Mä käyn hakeen heavy sniper. Oo. Mä en tykkää heavy sniperista yhtään. Kestää liikaa ladata. Vaikka se tekeekin sen työnsä ihan hyvin. Joo, mä tiedän missä sä oot nyt, kun sä hait sen heavy snipun täällä, missä oli rifti. Mitä?
Mä en anna sulle tätä! Vitsi, miten se saa mut koko ajan? Triggered. No vähän. Triggered! Kuka on triggered niin? Mä spawnasin suoraan paikkaan, mistä mä näin sut. Mistä sä tiedät, missä mä oon? Äijä, tuu tänne, mä oon! Koota se kurkkaa tosta. Mitä? You have the high ground! Sinä olet pikku keksini! Ja mä en kusettanut sua kasinolla. Ai perhana, mä unohdin sillä on toi boombobi. Se oli niinku täydellinen. Kusetit mua kasinossa! Mutta sehän oli heille. No ei ollut. Oliks muka tänään? Ai niin olikin. Sammut mun aina, kun mä edes näin sen. Ai, sulla on se splash damage. Ei, saakeli. Tuo on oikeesti nyyryty, se on 2 tappoa. Tää on meidän versio Overwatchin 1:1. Okei, missä sä... Wow. Älä pirottele! Vedetäänkö 10 taposta, että päättyy? Mä tiedän, että se meni aika nopeasti sitten, mutta tää on niinku 112 pelimuoto. Veikko? Ei sitä tarvitse 2. Mitä hittoa? Rauhoitu hullu! Jes! Osuin kerrankin. Vedetään 10 tapoa, että sulla on 8 tappoa, niin sit kun on 10 jommalla kummalla, niin sitten vaihdetaan pelimuoto. Oi, iskä ja korona. Ei saakeli! No niin. Tomaa tän videolle, se oli niin tärkeä juttu. Terveydeksi. Ei se oo terveydeksi, jos mä aion vasta. Missä sä oot? Mä en tiedä missä sä ammuit mua. No scope. Mä oon kaikki no scopeilla. Nyt tulee scopeilla. Kyllä mä uskon suhun vielä, mä voin vannoo! Vitsi! Missä sä oot? Mä taisin löytää joku kivan ase! Vitsi, se on rifle! Ampu tulee! Vähän kuumottaa, että se nyt saisi mun täältä, jos tulee vedetty. En miettiä, missä sä ammut minua! Onks sitä tän on pakko olla flintokki? Hivi sniper. Onks flintokki pistooli? Ai! En mä siis sua mitenkään nähä. Vitsi, no. Vanha ihmeen... Eiku, miten mä pystytään lähteä tästä pois? Mennään back to opetulla uudestaan tänne portaaliin. Sella, niin saakeli. Mikä se lakula mua vastaan? Ai perran, älä lyö, sattuu! Ai! En mä tällä pelaa. Mä pelaan ihan ohjaimella. Mä pelaan tällä. Mä pelaan ihan kunnon ohjaimella. Mä tällä käsikonsona pystyn pelaamaan, kun mä driftaan tän Joy-Conin tatti. Tämän Joy-Conin tatti driftaa mulla. No. Ei Xbox on, no. Miten nyt haluaa pelata? Vote for race on niinku mitenkäs sillä lailla, että niinku Xbox on huonompi kuin pleikkari. Se on mielipidekysymys. Kummasta ei vaan jokkia, se oli se. No. Eihän Xbox nyt huonompi kuin pleikkari. Se on vaikka vaan mielipidekysymys. Sinänsä Xbox Series X:llähän on paremmat teho kuin pleikka vitosella, jos et tiennyt. Kyllähän sen tiesi. No niin, tosiaan tää on kankeimia, kun saa tapon aset vaihtuu. Vitsi, tää mun FPS on kyllä se on 11. Nyt on 12, nyt on 30. Jaa, onko nää hirivi? Ei, mä olin koko, mä sain sen ensimmäistä osumaa, mutta mä en sanonut sun loppua siitä. Ei mitään. Eikö se mitä vaikka?
Oi, et. Se oli komea kusetus. Oli. Mä tulin siellä ja ammuin vaan sut. Ai perhana! Ai perhana, mä jumissa. Et sä mua boltilla vedä tosta vaan. Urho Kekkonen, tule tänne. Oi! Vitsi, mä haluaisin osut muu. Intensiivinen taistelu 2005. Vitsi, tää on intensiivistä. Tän videon nimi on Veikko Klund käsi väpättää. Tän aluksi piti olla jotain kreatiive hulluilua, mutta ehkä sittenkin Veikko Klund käsi väpättää. Vuoden videon nimi siinä. Mä näytin tätä ikkunasta. Ai! Se oli katsoa, että teidän korvat saattaa kärsiä, mutta mä huudon ihan suoraan tuohon mikkiin. Se on mun moka. Nyt mun käsi väpättää. Tää videon nimi tulee sitten, kun olet mun käsi väpättää. Minä väpättää oikeesti aika paljon. Ha siellä! Onko ne hakule? Ei oo hauska. Ei oo hauskaa! Missä sä oot? Vitsi! No mä kerkeen sampua, kun sieltä tulee kutia. Etto. Sä vaan luulet niin. Vitsi siitä, mä näin just niitä sut. Mut sulla on etu, sulla on puolet parempi FPS kuin mulla. Sun pingi varmaan on parempi. Ja sitten... Ja sitten mun peli näyttää huonommalta. Ei teho tollana. Ja sulla on botti, mulla ei! Älä hakkaa, sattuu! Ai! Sattuu! Sulla käsi väpättää varmaan, kun se nyt tullut. No niin, käsi väpättää koko ajan. Drixotti on muille. Ei saakeli. No millä mä sut vedän? Tolla. Ime sitä tappiota. Mitä? Veikko, mä oon katon sisällä. Sä et näe mua. Mä oon Veikko katon sisällä. Ok. Mä oon tän punas... Tän katon on katolla, missä sä nyt oot. Mä oon siinä sisällä. Mä oon sinne sisälle pääsee. Joo, ei kun mä olin sen katon sisällä. Siis sen punaisen kattotiilen sisällä. Miten ne ei osunut? Väpättääkö käsi? Joo, täysin huijaa sitä peli. Mä tykkään, kun sä yrität oikeesti osua muun, sä et osu mihinkään. Ja mä osun. Pajupali poopeli, pajupali poopeli, ootteks tullu kenkiäni hakemaan? Hitto, sä oot noin kaukana, mä sinne voi osua. Ja minäkö reilulla osun sinne? Mulla on niin huono tähtäin tällä. Jos on... No, mun on pakko tulla lähemmäs. Mun on muuten pakko lopettaa tätä videokin kohta, kun akku loppuu tosta. Kun minä nyt en ole laittanut sitä laturiin viime Little Nightmares jakso jälkeen. Headshot! AI! AI! Sanoinko mä AI vai HAI? Mä sanoin AI. Kurkkaan! Herran jumala! Rauhoitu, Veikko! Sakeli hullu! Oispa tein, mä oon ihan varmaan ollut mun tappa kuitenkin. Tuu tänne alas, Veikko, että saadaan... Mulla on meidän 14% akku. Shit! Shittorino! Paus! Ei mä sanu tappoa tosta! Mun dab. Mitä sä kuoliksää? Spawnatiksä tohon Veikkoa just äsken? Joo, mutta spawnatin sun selän taakse. No hienoo, mä näin kyllä. Mut mä sain tapon siitä. No joo, sä etkin ne kuolee. Nää kaksi tappoa, se päästään näkkiä tekemään maailman nopein lopetus videolle.
Kyllä tällä aivomaisesti asialla pitäis osua. Hei, haloo, mikä se sulla edes on? Mutta taas boltti! Eiku hunting. Joo, sillä sieltä ei saa mitään. Tulee sieltä. Kukku! Lataus vähissä. Mac menee pian nukkumaan, ellei sitä... No, mun on, mä on pakko lopettaa. Yksi tappoviesti pitää lopettaa. Mun oikeesti... Ois pitää lopettaa toi aikaisemmin. Oip! Tää on mu! Oi itko! Miten sä et osu? En mä, mulla on niin huono aimi! Mä teen tähän tää video. Koska mulla loppuu akku tosta. Sori, tässä oli 20 minuutin video. Tosiaan joo. Tuu tänne, jos sä haluat. Tänne. Noniin, tuu tähän. Älä ammu mua. Tuu tänne vaan. Tuu tähän. Ja tanssitaan. Tai ei kopiraa tanssia. Tosiaan, joo. Muista laittaa tykkästä kanava. Ja me nähdään ensi videon parissa ja siihen asti se on kukkuu! Moikkaa!